Toukokuussa 1993 perustetun veteraanimoottorikerho Vanhan voiman yksi kantavista toimintaperiaatteista on talkootyö. Talkoolaisten merkittävä työpanos näkyy varsinkin 2 viikkoa juhannuksesta olevien valtakunnallisten veteraanikonepäivien järjestelyissä. Kiireisimpään aikaan mukana on satoja talkoolaisia. Merkittävä yhteistyökumppani on jo vuosien ajan ollut Oulaisten 4H-yhdistys ja sen toiminnassa mukana olevat 10 nuoret. Olta! Aivan mahtavaa ja aplodit Risto Leppälälle ja Pasi Murrolle. Näin on virallisesti laukaistu ja se oli kyllä meni muuten yli törmää, hui pikkusen siirtyi tuo ilmasto, mikä tuo. Veteraanimoottorikerho Vanha Voima on kuluneiden 20 toimintavuotensa aikana vakiinnuttanut paikkansa sekä perinteiden vaalijana että niiden siirtäjänä sukupolvelta toiselle. Vanhojen voimakoneiden ja niihin liittyvien työkoneiden sekä vanhojen moottorikäyttöisten kulkuneuvojen tunnetuksi tekeminen ovat keskeisellä sijalla toiminnassa. Näiden rinnalle ovat vahvasti nousseet myös monenlaiset muut vanhoihin työtapoihin, koneisiin ja ajoneuvoihin sekä esineisiin liittyvät esittelyt ja työnäytökset. Valtakunnalliset veteraanikonepäivät on yhdistyksen vuosittainen päätapahtuma, joka kerää noin 20 000 kävijää tutustumaan menneeseen aikaan leppoisasti ja kiirehtimättä. Tänä vuonna veteraanimoottorikerho Vanha Voima täyttää 20 vuotta. Ja 20 vuoden vuosijuhlien viettäminen me aloitettiin jo tuossa toukokuussa. Meillä oli semmoinen pieni buffettilaisuus ja sitten oli kansanjuhla tuolla Järvylän koulun pihalla. Ja juhla vuosi jatkuu näillä konepäivillä nyt eteenpäin. Tänä vuonna veteraanimoottorikerho Vanha Voima täyttää 20 vuotta. Ja 20 vuoden vuosijuhlien viettäminen me aloitettiin jo tuossa toukokuussa. Meillä oli semmoinen pieni buffettilaisuus ja sitten oli kansanjuhla tuolla Järvylän koulun pihalla. Ja juhla vuosi jatkuu näillä konepäivillä nyt eteenpäin.